Meillä on vapaa-aika teemana. Onko teillä jotain erityisiä toiveita? Mä ajattelin, että puhutaan kirjoista, mutta kirjallisuudesta, kirjastosta. Mutta jos teillä on jotain erityistä toivetta, niin saa sanoa nyt ennen kuin aloitetaan. Mä voin ottaa tuosta vaikka Sisunautti-kirjasta sitten sellaisia yleisempiä aiheita, jos et tykkää kirjoista. Mutta tämän valitsin teille nyt, tai itse asiassa tuo aihe taitaa ollakin toisesta kirjasta, mutta vapaa-aika ja harrastukset, ja lähdetään liikkeelle näistä sanoista. Tehdäänkö me nyt semmoinen traditionaalinen alias? Ei olla vähän aikaan tehty sellaista. Eli tehdään nyt niin, että joku teistä selittää sanan ja sitten joku tai kuka arvaa ensimmäisenä sanoo, mistä sanasta on puhe. Mä voin aloittaa, mä voin laittaa esimerkin, mutta jos sinä tiedät, mikä on alias-peli, niin sellaisella teemalla mennään. Eli kun valitset sanan, sinä et sano, mikä sana se on, vaan yrität selittää ja toiset arvaavat. Eli selitä sana. Tai laitetaan tähän ensin valitse sana, selitä sana ja toiset arvaavat. Ja sitten kuka arvaa, selittää seuraavan sanan. Onko ok ja onko säännöt mahdollista ymmärtää? Jos ei, niin varmaan sitten esimerkin avulla onnistuu. Mä aloitan ja mä valitsin nyt mun sanan. En sano, mikä se sana on, mutta mun sana on sellainen, ainakin kun mun lapset oli pieniä, ne olivat ihan pieniä ja eivät osanneet vielä lukea. Minä luin heille tosi paljon joka ilta. Erityisesti kun mun isot lapset olivat pieniä, siihen aikaan Harry Potter oli uusi kirjasarja. Ja mulla meni aina sillä tavalla, että minä ensin luin vähän aikaa, lapset nukkuivat ja sitten minä luin 2 tai 3 lukua eteenpäin. Se mitä kun luin kirjoja, niin ei ole tämä, vaan kirja on pitkä, mutta tämä on pieni teksti ihan pienelle lapselle. Mikä minun sana on? Se on dekkari. Vielä pienemmälle lapselle, ihan pikkulapselle. Martin, sä voit ihan sanoa, ei tarvitse nostaa kättä. Ei Satu. tule. No niin, se on Satu. Satu. Kyllä, joo. Satu, joo. Kumpi selittää seuraavan sanan, Martin vai Tao? Mun sana oli siis Satu. Ehkä Martin, Oh. sä voit selittää, koska sulla oli ensin käsi ylhäällä, niin. Okei. Minä valitsin sana, ja tämä sana tarkoittaa esimerkiksi, jos sinä haluat ostaa asunto tai tauo, mutta sinulla ei ole tarpeeksi rahaa. Sinun täytyy ottaa rahaa pankista.
Mikä Ja sana? mikä, joo, mikä tämä sana on? Lainata. Lainaika. Lainata. Kyllä, Joo. olla lainata. Joo. Sun täytyy ottaa laina, eli sun täytyy lai. Oliko täällä laina vai lainata? Lainata. Joo. Otetaan se. Kredit. Joo. Kuka arvas? Kuka on? Minä? Mila. Joo. Joo. Mila, Aha, valitse sana. okei. Joo. Okei. Tämä on tieto. Okei. Mulla on tuotet. Ostan kaupassa, mutta se ei ole baari. Tuotet. Things like a product. Ahaa. Joo, selitä Mutta lisää. joo. Sitten mä haluan. Mä haluan mennä kaupan. Palauta. Joo. Palauta. Palauttaa, joo. Joo, se voi Tuote. olla tuote, product, joo. Joo, the Ostan product, kaupasta, joo. mutta se ei ole hyvä tai se ei Yes, ole joo. oikea. Joo, Sitten mä on haluan mennä väärin. kauppaan ja palauttaa. Siinä on joku, mä laitan tähän virhe. Joo, Joku. virhe, näet väärin, like wrong, Joo, väärin, joo, siinä väärin. on jotakin väärin, ei ole hyvä. Joo. Joo, taisi olla Remia, joka arvasi. Sun Joo. vuoro. Päivittäin ihmiset lukevat sitä saada tietoa uutisista. Sanomalehti. Valitte. Joo. Joo. Sanomalehti, se taisi olla Selin, joka Joo. arvas. Joo, sä saat seuraa. Ootas pieni hetki, mä etsin täältä sen sanan. Se oli tuolla. Noin. Joo, ole hyvä. Joo, mä valitsin sanan. Kun esimerkiksi ihminen pysäköi väärään paikkaan tai kun ylittää nopeusrajoitusta liikenteessä, niin sen täytyy tehdä tämä. Eli tämä on tämmöinen rangaistus. Pihassa. Maksaa sakkoa. Pihassa. Oliko oikein? Joo. Kyllä, joo. Voi ei, nyt sä muistutit minua. Mä viime viikonloppuna ajoin 30 kilometrin alueella ehkä vähän yli nopeuden ja siellä kamerapoliisi otti kuvan ja mä pelkään, ei ole vielä tullut sakkoa, mutta mä pelkään, että tulee. No, voi voi. Voi voi, joo. Tuli mieleen juuri, täytyy ehkä tarkistaa tuolta suomi.fistä. Hyvä. Kuka arvas? Kukas? Minä. Joo. Joo. Sokhen, sun vuoro, selitä sana. Mä laitan Joo. tämän. Tämä on sana liittyy kirjastoon, kun joku lainata kirjasto ja sen jälkeen sinä voi ottaa kuitin ja kuitissa on päivämäärä, pitää palauttaa. Jo olen myöhässä, sinä pitää maksaa niin kuin
Raha. Virastumismaksu. Joo, kyllä. Hyvä. Ja sehän on synonyymi ton sakon kanssa, että toi myöhästymismaksu, käykö se, mihin kaikkiin paikkoihin se käy? No ainakin kirjastoon se käy, mutta sakko on sellainen yleinen sana, että myös poliisi voi antaa sakkoja. Että se sopii ehkä laajemmin, mutta myöhästymismaksu on just niin kuin sanoit kirjastossa. Hyvä. Joo. Kuka arvas? Minä, mutta kun Aa, joku sä et saa haluaa. sanoa. Joo, sä et saa Joo, sanoa enää uudestaan. no niin, Joo. joo. Tao oli kilpailija silloin Martinin kanssa. Sä sanoit nopeasti myös, niin Tao, otatko sä seuraavan? Okei. Jos sellainen laje. Kirjallinen laji. Se kuuluu. Kirjallinen laji, iso laji. Sen kautta ihminen voi saada nauttia tekstistä. Onko se kuuluuko kaunollisuuteen? Ei välttämättä. Joo, se kuuluu kaikki tietoa, sisään tieto voi. Kaikki tämmöinen tai kauneellisia tekstiä tai tietoa. Tai se on semmoinen iso laji, iso ihmisten nautimisen laji tai tieto, sivistymisen. Joo, sen kautta ihmiskunta sivistyi. Joo. Ahaa, iso sivistyksen laji. Laitetaan tuonne Joo, vielä sivistyksen yyn. laji. Okei. Kuka arvaa? Mikä tämä voisi olla? Se on kirjallinen, onko se tärkeä? Kirjallinen muotossa, kirjallisessa muotossa. Tarkoitatko niinku kirjallisuuden muoto? Onko se kirjallinen? Minä en voi kertoa sinne sanaa. Joo. Kirjallinen. Onko se kirjallinen? Se on, pitää olla kirjallinen. Kirjallinen, Joo. joo. Kirjallinen, se on niin kuin written. Se on Joo. kirjallinen. Niin. Joo, se on Joo. kirjallinen. Joo. Onko nykyään ei ole enää kirjallinen? Onko se nykyään myös voi netissä? Ahaa. Eikö niin? Mikä se oikein on? Tekijä kirjailija. Mitä sä ehdotit? Kysykö minulta tai minun pitää kertoa vielä? Ei vielä. Joo, eiku, joku puhuu, mutta mä en. Joo. Mitä Saatko ehdotit? liikkeen? Onko tekijä kirjailija? Se Vai on laji, se on semmoinen iso. Miten selitän, jos saa sivistyä? Uutus. En tiedä. Kirjallinen. Sisään. Kirjallinen, se kirjallisuus. Aivan, joo. Hyvä oikein. Minä en osaa selitä, miten se selitä. Joo, mä taisin kirjallisuus, kirjoittaa. Niin, joo. Mä en sä yritit hyvin välttää, että sä et sanoisi sitä sanaa, mutta mä oon kirjoittanut joo, sen aivan. pari kertaa. Joo, okei. Okay. Eli kirjallisuus, kyllä. Joo, hei Damtran, sinä tulit myös mukaan. Tervetuloa. Haluatko sä sanoa seuraavan sanan? Joo, se on ehkä kirja ja se on sama kuin kirja ja romantiikki tarinoita ja jokun kirjoittaa. Nykyinen ihminen voi lukea sekä internetissä ja
sekä internetiä että laittaa etäkirjaston ja myös äänikirjaa, jos ymmärrätkö? Mikä se on? Onko se romaani? Romantisia, joo, romantisia tarinoita. Niin, joo. Eli silloin se voi Romaani. olla niinku, ehkä sanana se olisi toi romaani. Romaani voi olla romanttinen tarina. Joo. Mä Joo, laitan. ei mitään, mutta mä tarkoitan uutus. Onko uutus on sama kuin nauvo? Nauvo sama kuin se. Joo, se on niinku, ei ole novelli, vaan se on niinku, uutuus on tavallaan niinku uusi kirja. Et jos sä menet kirjastoon, niin siellä voi olla semmoinen plakaatti, uutuuskirjat. Se tarkoittaa vain, että uudet kirjat. Uudet kirja, joo. Okay. Joo. Mutta joo, sana uutuus on niinku uusi kirja ja sitten jos on romaani, niin se voi olla uutuusromaani vaikka, mutta joo, se uutuus. Sitten oliko meillä tässä novellia ollenkaan? Tuolla ei ole novellia. Novelli olisi se niin kuin lyhyt tarina. Siellä. Joo, hyvä. Joo, mutta Google Translate sanoi, että uutuus on novelli, siksi hän ai jaa, sen okei. Väärin, joo. Joo, On okei. Googlein väärä. Joo, okei. Se oli Googlen vika. Joo. Joo, joo. Mutta se on sanoo myös uusia asiaa esine. Joo, joo. Mä kirjoitan tähän nyt vielä uusi, niin kuin, se voi olla kirja, mutta uutuus voi olla myös joku moderni vaate. Se voi olla ihan mikä tahansa, että se ei tarvitse olla kirjastossa. Mutta jos me ollaan kirjastossa, niin uutuuskirja. Ja novelli on sitten se. Mikäs novelli on? Luetko novelleja? Joo, sama kuin kirja. Onko se romanttinen kirja? Ei automaattisesti romanttinen, vaan se on niinku lyhyt. Lyhyt tarinoita. Niin. Niin. Kirjoitatko tao novelleja? Joo. Joo. Se on niinku, voi olla, en mä tiedä onko sitä määritelty, että kuinka pitkä, mutta se voisi, mä ajattelin, että se voisi olla semmoinen 5-10 sivua ehkä. Joskus voi olla vielä lyhyempi. Lyhyt tarina olisi novelli. Ja sitten romanttinen tarina on, voi olla vaikka, ne voi olla romanttinen novelli kyllä, tai romanttinen romaani, mutta romanttinen tarina, se voi olla eri kirjallisuuslajeja. Joo. Pääsikö kaikki lämmittelemään? Haluatko joku vielä selittää jonkun sanan näistä? Voisiko selittää, mitä olla paikalla? Ollaan lainassa. Onko se kirjastossa? Onko se Joo. Okei. Joo. Joo. Joo, eli tämä kirja on paikalla. Sä voit lainata sen. Tai sitten kirja ei ole kirjastossa, se on lainassa. Joo, eli se kirja on joko paikalla tai lainassa. Katsotaan, mitä meillä on tuolla seuraavalla sivulla. Joo, no ehkä voitte kommentoida. Ja ehkä Remialle ja Selinille voitte kertoa, että onko suomalaisessa kirjastossa jotakin erityistä. Millainen paikka on kirjasto Suomessa ja millainen paikka kirjasto on sun kotimaassa?
Käyttekö te usein kirjastossa Suomessa? Sokhen, käytkö sinä kirjastossa? Joo, kyllä. Joo. Miksi käyt? Joo, olen samakaan kirjastossa. Mä lainataan kirjaa, kun mä haluaisin lainata kirjaa. Toiseksi, koska mulla on pieni lapsi, hän haluaa käy kirjasto leikimässä. Joo. Järjestetäänkö kirjastossa jotakin toimintaa pienille Kyllä, lapsille? kyllä. Minkälaista? Kirjastossa laitetaan leikkipaikka. Joo, kaikille lapsille. Ja siellä on paljon tapahtumia, joissa järjestää kirjastossa muun muassa puhutaan suomea maanantaisin. Ja tiistaisin katsoo elokuvia, joka puhuu suomeksi. Joo. Onko ne lasten elokuvia vai kaikille? Joo, kyllä lasten elokuvia. Joo. Okei. Onko vielä? Missä kaupungissa sä asut? Espoossa. Anteeksi. Espoossa. Espoossa. Joo, Joo. joo. Aika hyvä, jos siellä on näin paljon tapahtumia. Eli silloin lapsi menee sinne leikkimään ja sä voit itse mennä ehkä sitten lukemaan kirjoja tai lainaat kirjoja tai muuta. Joo. Joo. Okei. Entäs Mila, kiitos Sokheng. Mila, käytkö sä kirjastossa joskus? Joskus, joo. Joo, mä käyn joskus, joo. Miksi? Mutta, koska minulla ei ole pieni lapsi, Joo. mä en tarvitse lainata kirjaa. Joo, mutta mun mielestäni, että suomalaista, number one, numero yksi, tai mä voin vastaa numero kaksi. Mitä sä tarkoitat, eli? Mitä puhumme nyt? Onko yksi tai mä voin... Aa, sä tarkoitat näitä tehtävien numeroita. Joo, okei. Okei. Okay, Joo, sä joo. voit sanoa ihan kumpaankin. Joo, Joo. eli joo, että jos Joo. sä et käy usein, niin sit sä voit sanoa oman mielipiteen, mitä sä Joo, ajattelet okei, okay, kirjastosta. joo. Joo, okay, kiitos. Joo, mutta mielestäni suomalaista kirjastossa on hyvä ja kauniita. Joo. Esimerkiksi Uudi kirjasto. Kirjaston on hyvä ja voi lainata kirjaa ja voi jäädä kirjastossa lukemaan. Joo. Kuin Filippiinillä, koska Filippiinillä ei ole sama kirjastossa. Vain kirjastossa on koulussa. Ai se on koulussa. Joo. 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 Okei, kiitos. Entäs Martin, käytkö sä kirjastossa joskus? Kyllä, minä menen joskus kirjassa, mutta mielelläni minä luen e-kirja ja siksi en mene tosi usein. Mutta nyt minä otin kirjastossa yösyötä, koska se ei ollut e-kirjaa. Ja nyt minä luen tämä, mitä se on, seukkokirja. Joo. Mitäs tykkäät siitä? Onko se kiinnostava?
Joo, se on, nyt olen puolella. Mä Ja olen se on puolessa tosi, välissä. joo, puolessa välissä. Ja se on tosi mielenkiintoinen. Mä kirjoitan tähän toisella tavalla kiinnostavaa, mutta toi mitä sä sanoit, mielenkiintoinen, se on kans ihan yhtä hyvä. Joo, selkokirjat on ehkä sellainen. Mä en tiedä, tiedättekö te, onko muissa kielissä selkokielen kirjoja samalla tavalla? Minä en tiedä, jos on. Joo. En ole koskaan tullut ajatelleeksi, että suomeksi on selkokirjoja, koska monelle Suomen ne normaalit tekstit voi olla aika vaikeita, niin suomeksi on aika paljon selkokirjoja, mutta kyllä varmaan voisin kuvitella, että tiedättekö te, onko teidän kielistä helpon kielen versioita? Tiedätkö Tau, onko helppoa kiinaa olemassa? Mitä, anteeksi, mitä tarkoitat? Onko selkokiinaa olemassa? Onko sellaisia kirjoja? Oh, en tiedä. En ota huomiota siihen. Joo, se Joo. on tau. Kiinassa voi lue helppo selko kiinaa. Okei. Koska Okay. mä myös opiskelen Kiinaa. kiinaa ja mä luen selkokirjaa. Sama kuin Suomessa. Mutta ehkä se vain lapsille ja no, koska se on vaikea kieli. Niin, joo. Ja kuinka kauan, Damsa, olet opiskellut kiinaa? Vai yksi uuden ja yksi vuosi. 1 vuoden, joo. Ja pystytkö lukemaan jo selkokiinan kirjaa? Joo, koska se on eri kirjaimet, mutta mä jo voi luen selko ja se ei ole paljon kirjaimet, se on helppo. Joo. Joo. Onko ne aiheet kiinnostavia? Psykologia. Joo. Okei. Okay. Joo, toi olikin mielenkiintoinen ajatus. Mä en ole koskaan itse myös ajatellut, että onko kaikissa kielissä selkoversiot, mutta kiitos. Dam Tran. Se Joo. on. Käytkö Suomessa kirjastossa? Joo. Ehkä joka 2 viikkoa, koska mä lainaan suomen kieli kirjaa ja myös luen paljon kuvakirjaa. Mä normaali menen lapsen kirjaan paikan ja ottaa paljon kuvakirjaa. Mutta nyt minä luen suomen kieli kirjaa, joo. Luetko sä selkokirjoja suomeksi vai luetko normaalilla kielellä? Joo. Ja molemmas. Joo. Mä en ymmärrä koko, mutta mä voin Anne lukee joka Joo. päivä, joo. Joo, ja mä tiedän monta sellaista henkilöä, jotka ovat oppineet suomea ihan todella, todella hyvin vain lukemalla kirjoja, koska kun sä luet ja ne sanat ovat kontekstissa ja sit sä voit vähän arvata ja ne tulevat uudestaan ja uudestaan, niin sä opit vähän sillä tavalla luonnollisesti sitä kieltä, että se on tosi, tosi hieno tapa kasvattaa omaa sanavarastoa. Ja Joo. mahtava kuulla, että voit lukea jo kirjoja. Onko sulla joku suosikkikirja, mistä sä tykkäät oikein paljon? Nus mä vielä luen selkokirja on kielielämä, mutta mä luen vaan vielä just 5 sivua, Joo. koska mä luen uudelleen jo paljon. Ehkä yksi sivua mä luen
yksi viikko. Joo, ja yhtä. joo, ja sitten jatkaa. Joo, yhä uudelleen. Eli tässä tulee hyviä sanoja, kun täällä oli toi joka toinen viikko, eli every another week, se on niin kuin joka toinen viikko. Ja sitten täällä oli tämä luen yhtä sivua viikon ajan, eli se koko viikko sä voit toistaa sitä samaa yhä uudelleen monta kertaa. Ja sitten pikkuhiljaa vaikka sä et, käytätkö sä kääntäjää, käännätkö sä välillä vai vain luet uudestaan ja sitten alat ymmärtää. Joo. Joo, se on hieno tapa. Hyvä. Nyt minulla on yksi kysymys, se on vähän sivukysymys, mutta onko sinun mielestä parempi, jos luet kirja, onko parempi, että kääntät joka sana tai vain lukea ja sitten ymmärrät? Ymmärsitkö, mitä Joo, kysyn? ymmärrän sun kysymyksen. No, mä voin sanoa vain mun mielipiteen. Mä en tiedä, onko se oikein tai väärin, mutta mä olen sitä mieltä, että sun pitää niin kun jatkaa lukemista. Ja sitten jos se sama sana tulee monta kertaa, sä huomaat, että tämä on nyt sellainen avainsana tai tosi tärkeä sana, niin ehkä sitten katsot sen. Mutta jos sä käännät joka sanan jatkuvasti siinä, niin sun se flow ei koskaan tule. Ja se voi olla, että se on ihan epärelevantti sana, mutta sitten jos se tulee monta kertaa, niin sanoisin, että sitten kannattaa. Teetkö niin vai onko sulla erilainen strategia? Minä kääntän joka sana, joka minä en ymmärtää, mutta se ottaa tosi paljon Se on aikaa aika ja hidasta. on vähän tylsä myös. Ja siksi minä nyt ajattelen, jos aloitan vain lukea ja kääntän vähän sana. Joo. Sä Vähemmän voit ainakin sana. kokeilla sitä. Ihmiset on erilaisia. Toiselle ihmiselle ehkä sopii toisen tyyppinen, mutta sä voit ehkä kokeilla toisella tavalla. Ja mä ainakin ajattelen, että mulle tulisi sama efekti, että se voisi olla tosi tylsää, jos mä koko ajan katson, mutta jotkut sanat on tärkeitä, ne täytyy katsoa. Joo, kiitos. Joo. Tästä voidaan olla eri mieltä. Remi, ja miltä kuulostaa? Haluatko, sä tuut ensi viikolla Suomeen, niin haluatko mennä katsomaan? Tampereella on hieno kirjasto I am myös. on my suomen kieli. Yes. No. Joo, Remi, ja haluatko mennä katsomaan kirjastoa? Joo, kyllä. Joo, Olen tiedätkö? kiinnostunut. Joo. Tiesitkö sä aikaisemmin, nyt sä vähän kuulit, minkälaisia, että kirjastossa on lapsille paljon toimintaa ja siellä on myös paljon aktiviteetteja voi tehdä, niin tiesitkö aikaisemmin Joo, Suomen mä kirjastosta? tiedän. Joo. Joo, mä tiedän vähän. No. Joo. Se Tampereella, onko joku käynyt Tampereella Metso-kirjastossa? Onko joku teistä Tampereelta tai käynyt Tampereella? Se ei ole niin uusi kuin Oodi, mutta se on myös tosi hieno kirjasto ja se rakennus on tosi kaunis. Se on sellainen, voit googlata, Metso-kirjasto Tampereella. Joo, mä käyn Tampereella, mutta ei kirjastossa. Okei, Kirjastolla, joo. joo. Se on sellainen metsolinnun mallinen, arkkitehti on suunnitellut sen. Se on linnun näköinen rakennus, vähän niin kuin ylhäältä perspektiivistä. Se on kiva paikka myös. Joo, mutta mennään eteenpäin. Käytkö sä Selin kirjastossa?
No, mä kävin usein, kun mä olin yliopistossa Joo. vuosia sitten, eli siellä rakennuksen yläkerrassa oli hieno kirjasto, mutta nykyään en paljon. Viimeksi mä kävin pari viikkoa sitten Istanbulin isoimmassa kirjakaupassa, mikä on samalla kirjasto. Ja siellä oli ihana ilmapiiri, mutta usein on vaan helpompi lukea kirjoja netistä ja kotona. Joo. Ja sä olet tekstien ammattilainen, niin sä varmaan olet koko päivän aina vähän tekstien kanssa tekemisissä. Onko näin? Joo. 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 Jaksatko sä lukea vielä kirjoja? Joo, itse asiassa kun mä olen audiovisuaali kääntäjä, niin mun pitää koko ajan katsoa jotakin päivän aikana. Eli mä vielä jaksan lukea sen jälkeen. Ja erityisesti mä luen suomenkielisiä, vaikkapa kolumneja ja artikkeleita. Niitä on Joo. helpompi lukea. Joo. Luetko sä ihan normaalia tekstejä? Joo. Joo. Ja mä luulen, se selittää myös osaltaan sun kielitaitoa, että koska sä olet oppinut siellä, sulla on niin rikas sanavarasto, niin siitä mä voin jo arvata, että sä luet paljon. Joo, alussa mä luin paljon pelkouutisia ja Joo. kuuntelin, mutta nykyään mä Joo. luen ihan normaalia tekstejä. Joo. Toi audiovisuaalisuus, mä ajattelen myös lukemista, kun mä en tiedä, ehkä teillä ei ole niin, mutta joskus mulla on ollut sellaisia opiskelijoita, jotka taistelevat ääntämisen kanssa. Niin mä olen ajatellut sitä, että voisi olla hyvä äänikirja ja teksti, että jos sulla on molemmat ja sitten sä vielä puhuisit samaan aikaan, että kuuntelet, luet ja puhut samaan aikaan, niin en tiedä, onko se hyvä strategia oppia ääntämistä, mutta sitä voisi ainakin ehkä miettiä yhtenä strategiana. Mutta toi varmaan, että jos sä Selin teet niin kun sekä tekstin ja sitten sen äänen kanssa töitä, niin se varmaan myös pakottaa sun aistit aika tarkaksi. Joo, kyllä. Joo, mielenkiintoista. Tässä on muutamia tilanteita. Tässä on 7 tilannetta. Voitte nyt valita. Sä olet kirjastossa ja valitse, sanot vaan, mikä numero on sinun tilanne ja mitä puhut tässä tilanteessa? Ehkä Martin, sä voit aloittaa. Mikä numero on sinun? Voin aloittaa numero yhdellä. Selvä. Ykkönen on hyvä. Mitä Joo. sanot? Mä olen kirjastonhoitaja. Joo. Hyvää päivää. Minä etsin yksi kirja, mutta en muista, mikä oli sen nimi. Se on tosi mielenkiintoinen kirja ja se kertoo ensimmäisen mikä se on? Ensimmäisestä vuodesta minun Suomesta tulee independence. Itsenäinen, joo. Joo, itsenäisyys. Joo, ensimmäinen vuotta minun Suomesta tulee Joo. itsenäinen. Joo. Senä. Joo. Joo. Sä voit sanoa kyllä, että ensimmäisestä vuodesta, kun Suomi oli itsenäisenä, silloin jos sulla on toinen verbi siinä, mutta kun Suomesta tuli, niin itsenäinen Itsenäinen, perusmuoto. joo. Joo. Tässä lause rakenteessa se käy. Hyvä. Kiitos. Tiedätkö oikeasti, mikä kirjan nimi on? En. Joo, mäkään en tiedä, mutta
jos se kirja on olemassa, niin täytyy etsiä. Hyvä, kiitos Martin. Damtran, sun vuoro. Mikä numero? 2. 2. No niin. Joo. Mitä sanot? Voi hei, mulla on ongelma. Mä en voi avata tätä tietokonetta. Voisiko auttaa minua? Joo, kyllä. Mä en voi avata tätä tietokonetta. Joo. Eli siinä on ongelma. Ja nyt jos sä haluat vielä, jos tämä olisi sellainen, että sun pitäisi miettiä, että miten sä vielä sanoisit enemmän tai syvällisemmin, niin sä voisit kertoa vielä, että en löydä tästä painiketta tai kun mä yritän painaa tätä, että jos sä kertoisit jotain detaljeja siitä ongelmasta, mikä sulla on, niin sitten sun puheenvuoro Joo. olisi vielä syvällisempi. Haluatko sä lisätä siihen jotain? Mä painan tätä, mutta se vielä laita kiinni. Ja mä haluan kirjaa. Mä haluan mennä sisään ja lossin kirjaa. Joo, mä laitan tuohon nyt vaan, että mä haluan etsiä kirjaa, koska se on oikeastaan sama, että mä haluan mennä sinne sisään ja löytää kirjan. Hyvä, kiitos. Joo, sitten Mila. Joo. Mikä numero? Ehkä on 3, joo. Okei. Minä haluan varata. Joo. Hyvää päivää. Ja mä haluan, mun tietokone on rikki, siksi mä haluan varata tietokoneetta. Tietokone. Joo. Milloin mä voin hakea? Tai onko Joo. tänään se oli ja available. Joo. Joo. Ne ei varmaan sitä lainaa kotiin, mutta sä voit varata siellä kirjastossa, eli milloin mä voin tulla, sopiiko tänään, ja Joo, joo. Sä voit ehkä ehdottaa jotain kellonaikaa, mistä mihin. Joo. Mitä kelloa, kun mä voin hakea tietokoneen? Okei, joo, eli mihin aika, milloin tai mihin aikaan mä voin tulla, tai sit, joo. Joo. Joo, sä koska voit kysyä. Olin kotona, joo. Joo. Okei. Sopiko tänään? Joo. Joo, ja sä voit ehkä tässä kysyä vielä, että sopiiko tänään vaikka 3, tai onko se vapaa tänään 3. Siinä voi laittaa jonkun kellon ajan vielä lisäksi. Joo. Kyllä. Okei, hyvä, kiitos. Remia, minkä numeron valitset? Mä valitsin numero 6. Okei. Anteeksi. Olen tosi pahoillani, että olen lainasin yhden kirjan 2 päivää sitten, mutta sen sivu on rikki vahingossa. Onko mahdollista vahinta tämä kirja? Mä laitan tuohon sanan korvata. Onko mahdollista korvata se? Joo. Tämä kirja. Ja
Sen sivu on, mä lisään tonne yhden sanan, sen sivu on mennyt rikki vahingossa. Haluatko kertoa, mitä sille tapahtui sille mun, sivulle? Lapsen, mun, mulla on pieni lapsi. Lapselle sivu mennyt rikki. Joo, sä voit sanoa, että mun lapsi vaikka repäisi. Repäisi. Joo, se on verbi repäistä, se niin kuin repäisi sen sivun. Joo. Ja koska sä olet vastuullinen ihminen, niin sä kysyt, että onko mahdollista korvata tämä kirja. Joo. Selvä, hyvä, kiitos. No sitten mulla on täällä listassa seuraavana näkyy Selin. Minkä numeron haluat valita? Mä valitsen 4. Joo. Moi. Minun täytyy tulostaa näitä opiskelumateriaaleja ihan heti. Mistä tulostin löytyy ja onko se nyt käytettävissä? Saanko käyttää sitä? Voinko käyttää sitä? Joo. Ja onko se käytettävissä? Tämä on hyvä fraasi. Olette ehkä kuulleet, onko vaikka Pekka tavattavissa? Eli onko hän, voinko tavata hänet? Onko se käytettävissä? Voinko käyttää sitä? Hyvä fraasi, mitä sä käytit. Joo. Okei, hyvä, kiitos. Sitten mulla on täällä Sokheng, sun vuoro. Onko vielä numeroita? Joo, numero 7. Kuuluuko minua? Joo, kuuluu. Mikä numero? 7. Joo, okei. Tuossa, saisiko neuvoa minua, että haluaisin varata kirjan nimi Opi Suomea, mutta minä en tiedä, miten voi varata. Ja onko, paljonko päivä mä voi hakea kirjaa? Hyvä. Joo, tuli hirveän hyvä lause tässä sulla myös. Mä laitoin tähän, eli kuinka moneksi päiväksi, eli kuinka monta päivää mä saan pitää sitä kirjaa lainassa. Sä sanoit hakea kirjan, niin se hakea on sellainen momenttiverbi. Sä voit tehdä sen vaan nopeasti, mutta sä et voi tehdä sitä monta päivää normaalisti. Eli siksi mä vaihdoin tähän, kuinka moneksi päiväksi mä voin lainata kirjan. Tosi hyvä esimerkki, kiitos lauseesta. Hyvä. No sit mulla on täällä Tao seuraavana. Vieläkö meillä on täällä numeroita vapaana? Mulla on täällä vielä toinen sivu. Onks tässä joku? Minkä numero on jäljellä? Mä en tiedä. Ehkä ei oo. Otetaan seuraava sivu. Kaukolaina. Joo. Joo. Oh, haluat kysyä uutuskirjaa. Niin, okei. Moi. Haluaisin lukea jotain hyvää. Onko täällä jotain luettavaa? Onko täällä uutis, varsinkin jos on se uutuskirja? Minkälainen se olisi? Tai voisiko suositella?
Voi sit, jos on hyvä, kun sä tulet kirjastoon ja sä sanot, että onko täällä jotain luettavaa? Joo, pitäisin tietää, minä olisin Joo. pitänyt tietää. Uutiskirjaa, joo. Jos minä en tiedä nyt nimiä, en tiedä. Joo. Mene kysymään, joo, mitä, onko täällä mahdollista. Joo, onko se uutiskirja yleensä, onko sitten se ihan omassa vai omalla paikalla? Siellä se on hyllyssä, Joo. uutusosasto, eikö niin? Joo. Uutuskirjasto, siellä voi nähdä, siellä voi katsoa, onko siellä minkä. Joo. Joo, niin sitten se, okei, minun pitää mennä katsomaan itse, okei. Joo. Minä katsomaan itse, ah, täällä on jotakin mielenkiintoista, okei, minä voin lainata. Joo, eli onko täällä jotain luettavaa? Onko täällä, tässä voisi ehkä, jos sä oot kiinnostunut nimenomaan jostakin uutuuskirjoista, niin onko täällä jotain uutta luettavaa? Tai varsinkin, jos olisi jotain, minkä tyyppisiä uutuuskirjoja sä haluaisit katsoa? Skifi? Niin, tai joo, tai mitä se... Taide? Joo, kirja, joka liittyy taiteeseen, okei. Tai, joo. Jotka liittyvät taiteeseen. Ja ovatko, tuossa voisi olla vielä, että ovatko uutuuskirjat omalla osastollaan? Joo. Vaikka tolla tavalla. Joo, hyvä, kiitos. Esra tuli mukaan, mutta sulla ei ole mikrofonia, niin sitten mä katon, onko vielä. Ei taida olla enää sellaista henkilöä, joka ei ole vielä antanut omaa tilannetta tai sanonut, mitä puhut. Hyvä. Sitten mennään vielä tänne ihan loppuun. Meillä on muutama minuutti vielä aikaa, niin tässä on muutama mielipide, tällainen väite tai kysymys, että mitä mieltä sä olet. Haluatko sanoa oman mielipiteesi ihan mistä tahansa näistä aiheista? Mitä mieltä sä olet liittyy kirjallisuuteen? Ihan kuka vaan voi sanoa. Vai onko parempi, että minä kysyn? No Martin, sinä sanoit, että sä luet enemmän... ei kirjoja, kyllä. Joo. Joo. Miksi olet päätynyt lukemaan enemmän e-kirjoja? Koska se on easy to get. Ne on helppo saada. Saada. Joo. Joo. Onko ne helppo myös ja, pitää ja, mukana? Joo, kyllä. Ja ne ei ole paino. Ne joo. Ovat samalla painoa kuin kännykkä tai minun tabletti. Joo. Ja toinen, jos haluan kääntää jotain, on tosi helppo, koska voin kopioida ja kääntää. Myös voin, mitä se on, tehdä sen punainen tai vihreä. Ja jos joku sanoo tosi vaikea, minä teen sen toinen väärin. Ja kun opin sen, voin ottaa pois tämä väärin. Ja toinen kerta, jos tarkistan vain vaikea sana, minä tarkistan vain vaikea sana, joka oli vaikea viimeinen kerta. Joo. Ja sä voit varmaan aika paljon sit myös tarkistaa jälkeenpäin sitä, että hei, et nyt on vain valkoisia sivuja. Mä olen varmaan joo. Oppinut aika paljon. Joo. Joo. Tämä on tarkoitus, että ei ole vääriä. Joo, aika hyvä strategia. Joo. No, Remia, luetko sä mieluummin omia kirjoja vai lainaatko mieluummin kirjoja esimerkiksi kirjastosta? Mä lainasin kirjaa, kun
mä olin yliopistossa, mutta sen jälkeen mä en käynyt kirjastossa, mutta luin paljon, luin kirjaa, e-kirjaa, kun mulla on tarpeeksi aika. Oikeasti olen en kiinnostunut lukemisesta. Mä en ole. Sä voit sanoa, että mä en ole kovin kiinnostunut lukemisesta. Joo. Eli en, toi on niin kuin a lot. En ole kovin kiinnostunut. Se on hyvä sana, jos et ole tosi, jos et ole superkiinnostunut. Joo. Okei, hyvä. No entäs Damtram, pitäisikö lasten lukea enemmän kirjoja? Ennen mä luin paljon lasten kirjoja, mutta koska se on helpompaa ja on voin nähdä kuvoja ja helpoa ymmärrän, mutta nyt mä jatketaan lue selkokirjaa, koska mä haluan opiskelen koko lause ja pitkä testi. Ja myös kirjaisuus. Mutta jokas lastenhoitaja myös tosi hyvä tarinoita. Ja kun mä opin koko tarinoita, mä voi kerro mun sisko lapselle ja voi opi lisää, kun kerro uudelleen. Joo, se on hyvä juttu. Ja mitä sä ajattelet sun siskon lapsista, pitäisikö heidän, sun siskon lasten, pitäisikö heidän lukea enemmän? Jokas he kuuntelee. He on pieniä. Joo, mutta jokas he ei. Sitten mä en ole varmasti, jos lapset tutkivat vai ei. Joo. Osaavatko he lukea itse? En vielä, koska joo. Joo, hän voi vielä 5 vuotta, 6-vuotias. Joo. Voi Joo, sanoa joo, numerot vai kirjat. Joo, mutta ei vielä lue. Joo. Hyvä. Kiitos hei kaikille. Haluuks joku vielä lopuksi? Lopetetaan just, mutta jos joku haluaa kommentoida vielä tätä, että pitäisikö teidän mielestä lasten lukea enemmän tai pitäisikö lapsille lukea enemmän? Monet ovat huolissaan siitä, että lapset eivät lue enää nykyään tarpeeksi. Haluuks joku kommentoida vielä? Vai haluatteko mennä nukkumaan? Mitä aihe? Lasten pitäisi... Lasten lukeminen. Lukevatko lapset tarpeeksi paljon? Joo, minun mielestäni on joo. Ehkä he ei lukevat tarpeeksi kirjoja, mutta he lukevat paljon enemmän internetissä. From different sources. Eristä. Joo, ei ehkä tarpeeksi kirjoja. Joo. Joo. Nykyään ei ole tarpeeksi, mutta enemmän lukikirja on parempi kuin netissä, koska aivot on kehitty. Joo. Mä kirjoitan, koska tämä on hyvä ja tärkeä lause, eli
kirjoja pitäisi lukea enemmän kuin nettiä, Nettiä. koska sanoitko, että Joo. kirjat kehittävät aivoja? Joo. Kyllä mä uskon Joo. ihan samaan, että kyllä se on tosi tärkeää, että lukee myös traditionaalisia kirjoja. Ja sitten mun mielestä on lukikirja on terveellinen niin kuin netissä. Joo. Joo, more Eli sä healthy tarkoitat, että kuin ihan paperikirja on silmille joo. parempi. Joo. Hyvä. Hei. Kiitos kaikille. Meillä 4 minuuttia meni yli aika, anteeksi siitä, mutta Kiitos. kiitos Joo, teille mielipiteistä ja kiitos, myös oli ja puheista. Oikein kiitos. hyvää yötä. Kiitos. Moi, Nähdään kiitos. Nähdään. taas. Nähdään. Moi. Hei, hei. Moikka. Hei hei. Hei, hei.